Seuraavaksi lavalle tulee maan meriltä Suomeen palannut miesperiaatteella mieskitara sekä karisma. Hänet on ilmestynyt tänä vuonna akustinen albumi Kuume. Tervetuloa Ari Wahlberg. Ari Wahlberg, se on Leppävaaran. Miten niin? Kiitos, kiitos, kiitos. Toi on kyllä nyt, hei, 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 toi on kyllä, vai sitä. Kitara soi, surua soi, niin hiljaa. Ilo on mennyt sen, soinnoista pois. Sinun lähtösi vei siitä riemun. Surua vain jäljelle jäi. Niin kirkkain kieli, nyt sen sointi niin tumma on. Tule luokseni, tule rakkain, silloin oisin niin onnellinen. Oikein paljon kiitoksia.